Tervehdys, on Suurleuka täällä ja olut-testissä on tällä kertaa Tanker Abstraktioni DDO Pale Ale. Tämä on virolaista olutta ja olen juuri nyt Virossa, joten kyllä kelpaa maistella. Tällä kertaa ollaan tässä Euroopan hotellin juniori suiten eteistiloissa. Kohta menen tuohon parvekkeelle tätä juomaan ja ehkä joku sigari siinä. Kyllähän noissa maisemissa on kiva juoda olutta, jos se on hyvää. Se mikä on olutta, on menyttä. Hienon näköisestä purkista löytyy 5,5-prosenttinen tankkeri. En ole tällaista aikaisemmin maistanut, mutta ei ole oikeastaan mitään syytä, miksi en nyt maistaisi sitä. Avataan se auki, koska sitä voi avata kiinnikään. Ja tyhjään lasiin sujautetaan sieltä laatujuomaa. Toivottavasti laatujuomaa. Kivan värinen, on mukava tunnelma, tommonen sameahko, ohut kuoha tulee siihen ja tuoksulta on aika hyvä, siinä on sitrusta ja sitten tässä tuoksus ehdottomasti tuntuu semmonen hyvä hedelmäisyys. Tää on hyvä, tää on tosi hyvä. Ihan ensimmäinen ajatus tulee mieleen, että se on olutta, siinä on mukava humalan semmonen pieni purasu ensalkuun. Sitten tulee vähän semmoinen samettinen pehmeys ja sitruunan, ei se räväkin kärki, mutta semmoinen sitruunan tunnelma tulee kyllä. Jälkimaussa on heti semmoinen vähän maanläheisempää sävyä painuva humala. Vehnäinen pehmeys löytyy, vaikkei tässä nyt ainesosaluettelossa vehnää mainittu, mutta täällä sanotaan, että se on sitrus. Ja jotain stone fruit, mikähän tää on. Tässä on kaura ja vehnä on niinku pehmentää tätä tunnelmaa, mutta täällähän ei ole ainesosaluettelossa muuta kuin vesi, ohra, humala, hiiva. Mutta ilmeisesti se on pantu hyvin ja hyvältähän se maistuukin. Tulee vähän nopeammin juotuna, niin se kokonaisuus mausta vähän etääntyy, mutta jälkimaku on edelleen hyvä. Se on pehmeä, se on humalainen. Se on pitkä itse asiassa, tosi pitkä tässä oluessa. Maku oikeastaan vastaa aika hyvin tätä ulkonäköä, eli se on samea se maku. Se on pehmeä, hyvä. Mutta ne tietyt humalat kyllä tuo siihen aika kiva semmoisen särmän, joka on tässä jälkimaussakin aika kivasti läsnä. Tätä on mukava juoda, helppo, kevyt, sopiva. Ei liian räväkkä, sopii kaikenlaisille, mutta jos pulkkilaakeri on vain se oikea olut sun mielestä, niin tää ei nyt ihan just sitä onneksi ole. Se on paljon parempaa tämä kyseinen tuote. Kyllä tää on mun näkemyksen mukaan semmonen 8,70, että nyt on niin kuin mun maku aivan törkeen hyvä bisse ja näitähän täytyy käydä hakemassa lisää ehdottomasti. Huomeen maanantaina vois käydä tuossa tankkerin panimolla Jyrissä ja jos ei näitä sieltä löydy, niin sitten alkaa harmittamaan. Mutta tuossa Rimissä, tien toisella puolella, näitä ainakin on, joten eiköhän niitä ole tankkeillakin. Näin mennään, tosi hyvää olutta. Katsellaan taas ensi videolla. Moi!